Joo. Kauhukimalla jatkuu. Kummitukset ilmeisesti pyörii täällä vieläkin. Mä en tiedä kuulitteko te tota, mutta niin joka tapauksessa. Tänään sukelletaan sinne, mikä aloitti joidenkin mielestä tämän kidutuspornon. Mun mielestä tää ei oo sitä. Mä ymmärrän jatkoit siihen perusteella, minkä takia tää pidetään sitä, mikä aloitti sen, mutta ei tää nyt niin rankaa kuitenkaan. Eli puhutaan Saa 2004. Tässä on kaikki 7, mutta niin kuin puhutaan tänään ekasta. James Wan, käsikirjoittaja, ohjaaja, toinen käsikirjoittaja on toi Blake Whannell. Ja hän myös näyttelee toista pääosaa tässä. Tobin Bell näyttelee tässä. Ja sit niinku, jos katsotte nämä loputkin, niin se kuka se on, tää Jigsaw. Loistava näyttelijä. Ja sitten Gary Ellis, mikä on, jos katsoo elokuvia, niin kyllä te tiedätte. Se on niitä jätkiä, minkä naaman te tiedätte. Se on se tohtori Gordon. Mistä Saa kertoo, niin mä en voi kauheasti puhua tästä, koska jälleen kerran mysteeri, että jos et ole nähnyt, niin se loppu on aivan niinku... Mutta periaatteessa, mistä tää kertoo, niin kaksi jätkää herää jostain vessasta, ne on kahvittu molemmat putkiin kiinni. Siellä on olemassa sarjamurhaaja nimeltä Jigsaw, joka ei oikeastaan tapa ketään, vaan se pistää uhrinsa, jotka ei arvosta omaa elämäänsä, sellaisiin ansoihin, että niiden pitää tehdä jotain aika raakaa itselleen, jos ne oikeasti haluaa elää. Tai jos ne ei halua, niin ne ei tee mitään, ne vaan kuulee. Ja tässä tilanteessa ne on molemmat siellä kahlittuna sinne kellariin, ja tohtori Gordon käsketään tappaa se toinen jätkä, ja tietysti asiat ei ole näin yksistään selviä, vaan niin kuin tohtori Gordonin perhe on panttivankina kaikkea. Se on yllättävän hyvä elokuva, ja se, minkä takia sitä väitetään, että se aloitti tämän kidutuspornoelokuva-genren, mikä ikinä onkaan, niin... Joo, mä näen sen siellä, minkä takia sitä voi, siinä on kohtaus, missä vetään jalkaa rautasahalla poikki, mutta ensinnäkin sitä ei näytetä. Että niin kuin Saw 1 on yllättävän mieto väkivallan suhteen kuitenkin. Loput Sawit meni täysin överistän kanssa, myönnetään, ne on sitten jo ihan niinku... Mutta eka Saw, se on kohtuu mieto, niin kuin on siellä verta, mutta ei niin paljon. Se on enemmän tunnelmallinen, melkein enemmän rikostrillerit kuin kauhuelokuva. Mutta se on joka tapauksessa ensimmäinen Saw, mikä aloitti Saw kauhuelokuva-sarjan. Billy the Puppet, se pieni nukke sillä kolmepyöräisellä, te tiedätte mistä mä puhuin, sitten katsoo tätä. Aika creepy. Jigsaw itsessään mä pidän hahmona siitä, aika loistava. Ja ansat itsessään, ne on aika karmivia, plus että niinku... Aika sairasta shittiä siellä täällä. Danny Glover on muuten tässä, jos tappaa vastaan se, sitä tiedätte. Sergeant Murtaugh. Elokuvasta löytyy hän. Ja... Niin. Mä en oikeastaan voi juonesta paljon enempää puhua, koska jos mä rupean niinku puhua niistä... kaikista käännöksistä ja mutkista, mitä se juoni ottaa ja tapahtumista, niin mä spoilaan koko elokuvan teille. Mielellään älkää kattoko ees traileria tästä. Et niin, koska se traileri pilaa oikeastaan koko elokuvan. Et jos Saw kiinnostaa yhtään eka ja et on nähnyt, niin katso se kylmänä silleen. Toimii paljon paremmin. Ei siinä mitään. Sitten tietysti uusi jatko-osa. Niin kuin näillä kaikilla. Ja ne ei oo. Siis Saw 2 ja 3 menee, 4, 5, 6... ja 7. Ne on kai tekemässä vieläkin uutta. Joka tapauksessa Saw 1, loistava. Tsekkaa vuodelta 2004. Ja päättele siitä kidutuspornosta mitä haluat. Mun mielestä se ei ole sitä. Hostel tuli ton jälkeen, se on huomattavasti enemmän sitä. Mutta tota, joo. Huomenna sitten mennään taas ajassa taaksepäin ja mennään ajassa taaksepäin aika raakasti. Tämä päivä oli tässä ja mennään huomenna.